Siisti punkka. Joo. Mitä mieltä? Oikeesti tosi hieno. Mm. Kivan iso ikkuna. Tuonne mennään seuraavaksi. Aino Aaltosen museo. Niin on. Oma Finland-näyttely. Mikäs Kyllä. tää oli? Tuo on Turun kaupungin teatteri, joka on Rempassa. Ja sen takia ilmeisesti se Oma Finlandikin on siellä logomossa sitten. Ymmärtääkseni. Joo, ja kierros jatkuu. Täällä on siis espressokeitiin. Täällä on kylppäri, sauna. Ja sitten on tämmönen olkkaritila. Jossa täällä on näköjään töllö auki. Turun klassiseen Lyseon on näköjään näkymä tästä ikkunasta pihalla. Jee, tästä lähtee hyvä kulttuurimatka. Tästä tulee hyvä viikonloppu.